Miten onnistuu kesähelteillä ruokakuhan heittokalastaminen silloin, kun se kuha ei ole tuo pohjalinjassa niin sanotusti heittokalastettavissa? Pureudutaan siihen nyt. Tervehdys kaikille. Täällä sitä nautitaan kesäisillä kuhavesillä. Ootko koskaan miettinyt, miten voisi saada kuhaa heittokalastamalla kesähelteellä siten, kun sitä ei ole tuo pohjalinjassa ollenkaan? Et kuhan biologiassa, kun vedet lämpenee tiettyyn pisteeseen, jopa pienemmätkin kuhat tuppaa häviään tuot pohjalinjasta ihan matalia lukuun ottamatta. Ja se on se ruokakuhan pyytäminen heittokalastamalla muuttuu yllättävän vaikeaksi. Siinä on itse ratkaisu. Täsmäkalastus. Jollekin saattaa kalskahtaa täsmäkalastus negatiivisena, että isoihin kuhiin kohdistuva pyydystä päästä kalastuksen muoto, mutta itse asiassa aivan loistava kesällä heittokalastamalla ruokakuhien pyyntitapa myös. Eli etsitään vesistöstä kaloja ja heitetään niille ja pyydetään itsellemme kalaa ruokapöytään. Siinä liveluotaimessa on itse asiassa montakin todella hyvää puolta. Ne on ekanakin aivan loistava väline kalojen paikallistamiseen. Me nähdään hyvin nopeasti, minkälaisilla paikoilla ne on, missä asennossa ne on. Ja yksi tärkeimmistä asioista on se, että me nähdään, minkä kokoisia ne kalat on. Esimerkiksi me ollaan nyt tänään tähän mennessä, kun me tultiin, lähdettiin tuolta rannasta, niin me ollaan kaksi kuhaa heitetty. Molemmat on 49 senttisiä ja molemmat on tuolla meidän kylmälaukussa. Eli kaksi ruokakuhaa saatu heitettyä välivedessä. Toinen oli 2 metrin kohdalla ja toinen oli noin 3-4 metrissä. Me voidaan välttää todella tehokkaasti A. liian syvältä pyydetyt kalat, B. alamittaiset kalat, C. ylämittaiset kalat. Me nähdään tuosta ruudulta se kalan koko. Et esimerkiksi tuossa 5-7 metrin vedessä, missä me ollaan nyt oltu, niin pystytään hyvin nopeasti silmäharjaantumaan katsomaan sen, että mikä kala on se noin 50 senttinen kala, mitä me ruokapöytään halutaan. Tällöin voi sanoa, että jos me katsotaan, että tuolta ruudulta opitaan katsoa se noin 50 senttinen kala, niin 9×10 se kala on 45 ja 55 sentin väliin. Et se kyllä niin hyvin sitä oppii sitä ruutua lukemaan. Mitä tämä vaatii sitten tämmöinen kalastusmuoto, niin ihan ensimmäinen asia totta kai vene. Eli joku vene, millä me päästään vesistöön liikkumaan ja etsimään niitä kuhia, milloin miltäkin syvyysalueelta. Sitten se vaatii veneeseen sen liveluotaimen. Se ei tarvi olla esimerkiksi kiinteästi asennettu. Se voi olla liikuteltava, voi kuljettaa veneestä toiseen, se voi olla kimpas vaikka jonkun kaverin kanssa, että voitte käyttää molemmat sitä. Tai sitten kiinteästi asennettuna veneeseen niin kuin meillä. Sillä luotaimella me etsitään ja kalastetaan ne valikoidut kalayksilöt sieltä vesistöstä. Sen lisäksi me tarvitaan totta kai joku heittokalastussetti. Ihan perus kuhavapa. Kalastajan kanavan kössi on aivan mainio setti tähän hommaan. Siihen 2,5 tonninen avokela. 0,10, mielellään ehkä jo vähän paksumpi 0,12, 0,14 kuitusiima ja vähän järempi fluorokarbon peruke, joku 0,5, 0,60. Ja sitten vieheistä niitä me voidaan katsoa kohta. Jos tähän hommaan nyt niin kuin oikeasti höyrähtää ja innostuu ja haluaa ruveta satsaamaan, niin hyräkelasetti on tässä touhussa pikkusen mukavampi. Ja se on mukavampi just nimenomaan siitä syystä, että me voidaan käyttää sitä yhdellä kädellä. Me voidaan esimerkiksi, jos me joudutaan ajamaan venettä, ohjaamaan keulakonetta, meillä on toinen käsi vapaana, niin me voidaan tuosta saatellen heittää tuolla hyräsetillä. Ja sitten me voidaan lukita puola ja vaikka vähän pyöritellä, nostaa, katsoa tuolta kainalossa vapaa, seurata luotaimen ruudut koko ajan, mitä tapahtuu. Ja sitten kun tulee kalan isku. Eli me voidaan tehdä asioita yhdellä kädellä. Ja hyrällä on sitten sekin hyvä puoli, että se ei oikeastaan, se voi heittää vähän eri suuntiin yhdellä kädellä. Kun on hyvä magneettijarrunen kela, niin se ei tule niitä sotkujakaan helposti ja voi heitellä hyvin eri painoisia vieheitä. Eli joku tämmöinen noin 7-jalkainen järeämpi kuhahyrävapa, joku apty 45 grammaa, apty 35 grammaa, siihen 100 tonnikoo hyräkela kiinni, jossa on kuitusiimana sitten joku 0,14-0,15 kuitusiima. Aivan mainio setti.
silloin siihen hommaan. Ja me pystytään tekemään hommat silloin vähän niin kuin toinen käsi vapaana. Ja tässä tullaankin just nyt siihen tekniikkaan, että kun me nyt ruvetaan opettelemaan sitä hommaa, niin ihan ensimmäisiä asioita, kun me löydetään se kala, niin helpoin tapa on tosissaan lukita itsemme taivasankkuriin, odottaa, että se vene asettuu ja ruveta heittämään. Jos se kala on liikkeellä, me keretään tällöin heittää sille ehkä kerta. Perään mä en lähde näissä hommissa yleensä ajeleen. Kyllä jos se kala antaa tärpin, niin sit se on siinä. En rupea heittämään välttämättä edes toista kertaa, koska näitä kaloja yleensä löytyy, niitä ruokakoon kaloja alueelta enemmänkin, jos ollaan oikealla seudulla. Sitten toinen, kun vähän harjaantuu, keulakonetta voidaan sitten ruveta käyttämään avuksi, niin voidaan vähän liikkua nuolinäppäimillä eri suuntiin tai ottaa jopa taivasankkurin pois ja ajaa keulakoneella. Vähän liikutella venettä, saadaan ne heittosektorit siihen haluttuun kulmaan, esimerkiksi tälle kyljelle. Kun me voidaan keulakoneella ohjata, niin saadaan siihen. Ja samalla kun me opetellaan sitä keulakoneen käyttöä, niin keulakone on se väline, millä me saadaan pysymään se kala tuo ruudussa. Et meidän ei ole tarkoitus pyörittää tankoa, vaan me pidetään veneellä, keulakoneella, se kala siinä meidän ruudussa kalastettavana. Ja sitten kun mennään siitä eteenpäin, niin pääkoneen, keulakoneen, heittokäden yhdistelmä, kun alkaa oikeasti homma harjaantua, niin siitä tulee tehokasta. Niin tehokasta se ei ole meilläkään, koska me emme suomeksi sanottuna harrasta täsmäkalastusta kovinkaan paljon. Ruokakalan pyynnissä ajoittain ja ehkä jotain yksittäisiä isoja kaloja tulee vuodessa heitettyä pääsääntöisesti ahvenia. Sitten kun me ruvetaan miettimään niitä vieheitä, niin ihan perus kuhajikin toimii tässäkin hommassa. Mutta itse on jostain syystä mieltynyt käyttää noita kuolleen uinnin jikejä enemmän, tommosia V-pyrstösiä. Ne on ehkä, niihin saa tehtyä itse ehkä paremmin sen käsialan. Et se kun sit yritetään saada se viimeinen niitti, että saada se kuha iskemään, niin kaiken maailman väristykset ja nykytykset ja nypytykset, niin olla kuolleen uunin jikellä. Se on todella omaan päähän tullut semmoinen fiksaatio, että niitäkin käytetään, mutta aivan yhtä hyvin voi olla normaalia lapapyrstösiä. Vähän isompia tuonne 18-15-18 senttiin asti, sitten tuommoisia 13-14 senttisiä, 10 senttisiä, siis aivan peruskuhajikejä. Mutta ehkä jos niitä omia suosikkeja pitäisi miettiä, niin sitten se tulee tuommoinen kalanpyrstö Real Tail-tyyliset jikit, missä on ihan normaali kalanpyrstö, tai sitten tuollaiset piikkipyrstöiset jikit, niitä löytyy hyvin erilaisia. Pökäle on aivan mainio, pökäleellä on saatu vaikka kuinka monta ruokakuhaa heittämällä. Ja sitten just ehkä nuo kelluvat haarapyrstöiset. Tuosta Baitoista Pliikin haarapyrstöstä tai haarukkapyrstöstä on tulossa pikkuhiljaa yksi suosikeista tähän hommaan. Sitten noit löytyy noita kelluvia jikejä, monia muitakin erilaisia. Pökäleen lisäksi nämä erilaiset haarapyrstöversiot. Niin kyllä se tältä kautta saadaan kaivettua varmaan se päivän koodi. Ja tästäkin kattoo, niin tänään on luomuväreihin parhaiten lyönyt. Oikeastaan se, mistä tämä eroaa sit ehkä eniten siitä pohjalinjan jikauksesta, on noin päänpainot. Eli käytetään vähän kevyempiä nuppeja. Pyritään heittämään esimerkiksi tuommoinen, jos ajatellaan tuota lapapyrstöversiota, mikä tuossa oli, niin siellä on 7 gramman pää. Se on aika pieni, jos me mietitään, että me pitäisi 6 metristä onkin tämän kokoisella jigillä. Normaalisti pitäisi olla vähintään 12 grammanen nuppi, eli semmoinen 5 grammaa pois. Ja noissa kelluvissa ihan sama juttu. 4/0 koukku 7 päällä, kohtuu iso hahmo, niin kohtuu maltillisia uppoamaan. Eli nämä on siinä mielessä tosi miellyttäviä kavereita. Eli semmoisen voisi sanoa, että nyrkkisäännön 3/0 5 grammaa, 3/0 7 grammaa, 4/0 7 grammaa. Semmoisia päitä kun ostaa, niin ei pahasti mene pieleen. Sitten yksi mikä on tosi hyvä, niin
joskus, ja eikä ihan vaan joskuskaan, vaan melko useinkin, kalapäivän aikana saattaa kuhat seurata veneen alle viehettä, niin sitten nopea vieheen vaihto ja ruvetaan pilkille, eli vene pilkitään tuosta alta niitä kuhilaita. Se on kanssa välillä tosi tosi tehokasta. Ehdottomasti, jos tätä miettii tätä hommaa niin optimiolosuhteita, niin tämmöinen mietotuulinen päivä, kun se kala ei välttämättä ole ihan kamalan arkkaa, niin kuin tyynellä se voi olla. Ja toinen juttu, että veneessä on kaksi tekijää. Eli toinen ajaa venettä ja toinen kalastaa. Eli silloin kuski voi keskittyä puhtaasti ajamiseen ja toinen voi keskittyä niiden ruokakalojen onkimiseen. Ja sitten jos haluaa molemmat onkia, niin voidaan välillä vaihtaa. Toinen kalastaa ja toinen ajaa ja sitten taas päinvastoin. Ja sitten jos ei toinen halua ajaa, niin sitten voitte tehdä vaikka sopia sillä tavalla, niin kuin joissain veneissä on tehty, että vuorotelle heitetään. Sitä mitä ei kannata unohtaa, niin monta kertaa on käynyt niin, että on löydetty niitä pohjalinjapaikkojakin, missä on ollut kuhaa pohjalinjassa, niin voi pysähtyä vähän aikaa heittää. Taivasankkuudesta ruvetaan klassisesti vaan mättään. Alussa varmaan monelle tuntuu tosi haasteelliselta se, että pitäisi pystyä säätämään tuota tankoa, eli 360 anturitelinettä, että pitäisi pystyä ajamaan venettä. Pitäisi saada heitettyä samalla. Se kaikki on niin kuin muuttuu älyttömän haasteelliseksi monta kertaa. Vähänkään jos on keliä vielä siihen päälle, niin se tuo erityisesti haastetta. Niin sen takia ihan alkuvaiheessa kaikkein paras tapa on hyödyntää keulakonetta. Eli pistää itsensä yksinkertaisesti parkkiin ja siitä parkista heitellä. Katella tuosta, missä päin nyt niitä kaloja on. Että tuossa meillä on tuommoinen nippu, jossa on 4 kuhaa. Me heitetään nyt siihen. Me katsotaan toi suuntima, tuossa näyttäisi olevan niin kuin pari ainakin on mitallista. Onko tuossa, nyt on vaikea sanoa, niin erikoisen näköinen tötterö, mutta heitetään siihen tötterölle ja katsotaan mitä tapahtuu. Nyt me saadaan sieltä, kato, kävi antaa pienen pusun. Onko muuten isoja ahvenia? Oh. Kato kun lyö. Tökkii. Ottakaa nyt kunnolla. Ei ole meinaa kuhia nää, vaan nyt on hyvän kokoisia ahvenia. Tää on meinaa semmonen hieno sattumasaalis, mikä voi tulla kanssa, kun heitellään. Niin hyvän kokoiset raitapaidat. On meinaa niin hyviä, että mä heitän vaihdan tosta vehkeä ja mä heitän niille vielä uudestaan. Noille raitsukoille. Ja keula on aina huono heittosuunta. Varsinkin silloin, jos ollaan yksinä ja tuuli pyörittää venettä. Niin tosi helposti keulikseen menee siimat helposti, että se on kyllä paljon parempi, kun heitetään mieluummin aina pyritään saamaan se kala tuohon laidalle. Toki se on aina sinällään haastavaa, koska meidän täytyy asemoida se vene vähän niin kuin se heitettävän kalan mukaan, mutta sitten kun näitä meidän tosi ammattilaisia seuraa, niin heillähän se homma toimii niin hienosti jo, että kun kaikki on kuos 4 kätteä, homma toimii kuin ajatus. Tehdään semmoinen juttu, keulakoneessa on, pystytään siirtymään myös nuolinäppäimellä, kun me ollaan taivasankkurissa. Eli kun nyt se kala on tuolla vähän niin kuin etuviistossa, niin me mennään tuonne sivulle päin tästä, katsotaan vaikka tuommoinen 7 metriä ekana vasemmalle. Ja sitten me otetaan vielä tuosta muutama metri eteenpäin itseämme. Eli nähdään tuossa kertoo, että miten kaukana me ollaan nyt siitä ankkuroiduttavasta pisteestä. Eli me siirretään itsemme nuolinäppäimellä. Meidän ei tarvitse ottaa taivasankkuria pois päältä, ajaa sinne paikalle, pistää uudestaan ankkuria päälle, vaan käydetään niin sanottua siirtymänappeja. Eli noilla nuolinäppäimillä voidaan säätää itsemme aina muutama metri eri suuntaan helposti. Ja nyt se äsken kala, mikä me nähtiin, joka oli pahasti siellä heittosektorin ulkopuolella, niin nyt se onkin meillä tossa. Ihan heitettävissä.
16 metriä tonne päin. Heitetään sinne heitto. Sitten valutetaan jike, kun toi kala nyt meni melkein pohjaan, niin me valutetaan se sinne pohjaan. Ollaan vielä järkevillä syvyyksillä. Vähän tuuli kääntää meidän venettä. Meni hienosti piiloon kyllä kaveri. Ei se haittaa mitään, vaikka kala katoo, niin sitten me tuodaan pohjalinjaa pitkin. Et katsotaan, että jos se oli pohjan tuntumassa, niin saattaa se sieltä pohjasta käydä nappaamassa. Monta kertaa se kala ottaa myös ritolat niin sanotusti. Eli kun se näkee sun jigin, niin se lähtee ihan kamalaa kyytiä karkuun. Sitten on aivan turhaa ajella perässä. Jos puhutaan ruokakalan pyynnistä, niin jos se kala ei ota, tai vaikka se kerran tärppäisi, niin turha jäädä heittää uudestaan. Pyritään löytämään uusi kala. Se on paljon tehokkaampaa. Tänäänkin on ollut monta jo pyrstötärppiä, että kala on käynyt vetämässä jigin pois koukusta. Niin aivan turha niille on siinä vaiheessa mättää. Sitten kun mietitään sitä, että jos niin kuin pelkkää täsmäkalastusta harrastaisi, ettei harrastaisi sitä, niin kuin se heittäminen olisi muuten vähäisempää, niin kyllähän tämä pulpetin ergonomia pitäisi suunnitella sitten toisella tavalla. Että sitten pitäisi olla oikeasti niin kuin ajatustasolla siten, että meillä olisi esteetön heittotila tästä pulpetin vierestä. Mutta jo pelkästään se, että käydetään hyrräkelaa, ei haspelikelaa, niin se antaa meille toisen käden vapaaksi. Me voidaan yhdellä kädellä tehdä näitä niin sanottuja heittosuoritteita. Menee vähän siihen kategoriaan, että voittaa kyllä omalla tavallaan haspelikelan tässä hommassa, koska me voidaan heittää tästä sivusta, sitten voidaan uitella tästä sivusta helpommin, eli yhdellä kädellä. Katsotaan, saataisiko tuosta lyömään yksi taas pyrstölle. Otetaan suussille. Taas lei pyrstölle. Miksi? Ottakaa kunnolla. Nyt tulee tuohon ihan viereen, niin helppo yhdellä kädellä tuohon tuoda hyrrellä. Tuohon tuli veneen alle kaverit. Liveskopen ruudulla kattoen, niin tuossa meillä on noin 50-senttinen kuha. Se näyttää vähän isommalta, kun se on aika lähellä pintaa, kohtuu lähellä venettä ja tällä syvyydellä. Nyt otti. Et sen ei pidä antaa hämätä, että syvemmässä vedessä tuollainen kaiku olisi selkeästi isompi kala. Tuossa voidaan sanoa, että karkeasti noin 50. Eli just passeli ruokakala. Karvo vajaa 50. 49,5. Miten sitten kuhan tuolta liveskopesta erottaa, niin muutamia asioita. Yksi ihan varmaan niistä ihan ensimmäistä on totta kai se, että miten se kala on asettunut versus miltä se näyttää. Eli esimerkiksi kuhakaiku on, jos ajatellaan verrataan esimerkiksi haukeen, joka on varmaan tyypillisimmin se, mihin se sekoitetaan, niin kuha on vähän pyöreämpi. Se on vähän niin kuin lyhyempi, korkeampi, pyöreämpi se kaikukuva. Ja sitten se niin kuin tuo pohjassa, kun se suhailee menemään siellä paikoilla, missä kuhat yleensä on joko pohjallinen tuntumassa, välivedessä, pintakalvossa, niin varsinkin kun se on liikkeessä, niin se muoto erottuu paremmin. Hauki on yleensä semmoinen pitkulainen ja varsinkin siinä vaiheessa, kun se hauki saalistaa tai hyökkää kohti viehettä, niin sehän venyy valtavasti pituutta. Että siitä tulee semmoinen keihäs tuohon ruudulle. Niin siinä tietää, että kannattaa hirveätä kyytiä kelata jikin pois naama edestä, jos ei halua sitä riskiä, että napsahtaa siimat poikki. Sitten siinä vaiheessa, kun ollaan siinä saalistustilanteessa, niin kuha kyllä erottuu hauesta helposti sillä, että hauki kyllä huomattavasti koimalla prosentilla mällää aivan raivolla kiinni vieheeseen. Kirkkaissa vesissä hakee jopa kauempaakin sen. Ahven taas saattaa seurailla viehettä naama kiinni vieheessä, käydä kattoon monta kertaa. Toki täsmänähdetty kuhakin lähtee monta kertaa seuraamaan sitä viehettä. Ja mitä sitten siinä vaiheessa pitää tehdä, kun seuraa viehettä, niin sitten on kaikki neuvot kalliit. Yleensä ottaen kuhalle pahin virhe on se, että lasket sen viehen valumaan pohjaan. Sekään ei ole aina virhe, kun se kuha joskus mällää laskevankin vieheeseen, mutta harvoin.
Ahve lähtee perään. Se monta kertaa käykin hakemassa, jos se rupeaa niinku tekemään hylkyä, niin se syöksyy sen vieheen perään pohjaa ja käy vielä ihmettelemässä, että antaa vielä jopa toisen mahdollisuuden. Mutta joo, kuha on käytännössä vähän pyöreämpi, vähän pienempi, mutta se, että se liikkuu kovaa tuo pohjassa, niin se ei tee sitä haukea. Se kuhakin liikkuu välillä todella, todella kovaa tuo pohjan tuntumassa tai välivedessä. Sitten kuhilla on yksi sellainen lajityypillinen piirre on myös se, että monta kertaa ne on pareittain. Et saattaa olla, että näkyy yksi valtava iso kaiku, joka jakautuu kahdeksi. Niin melkein voisin väittää, että siinä vaiheessa on kyseessä kuha tai jossain ääripoikkeuksi iso ahvene. Todella isosta ahvenesta kuhakaiku on ehkä hieman vaikeampi erottaa. Et jotenkin se ahven kaiku isolla ahvenella, niin se on äärikirkas. Jotenkin se ahvenen suomupeite heijastaa niin voimakkaasti sitä signaalia takaisin, että ne on vähän niin kuin kirkkaampia. Ja sitten livessä näkee myös hyvin sen, että miten se pää, että kun se kala on nyt tuossa meillä järkevällä heittoetäisyydellä, niin pää antaa voimakkaamman signaalin kuin pyrstön. Niin se näkee sen kalahahmon siellä, niin se kirkkaampi osa on pääpuoli. Ja me voidaan heittää se viehen niin, että se tulee pääpuolellekin. Tai tiputtaa, jos se on kala veneen alla. Eli pystytään kalastamaan tosi tarkkaan, jos on passiivista kalaa, niin voi olla, että se vaatii sen, että viedään se viehe suoraan naaman eteen. Niin kannattaa opetella tunnistamaan se kirkkaampi päätö siitä kalasta pääpuoli. Ja kyllä jos iso kala on kyseessä, 60 senttinenkin kuha, jos me saadaan se tuohon 10 metrin päähän, niin me nähdään sitä hahmosta vähän päätä pyrstöäkin jo ja muuta. Puhumattakaan sitten vielä isommista kaloista. Ja sit tämmönen, että on niinku kala kamalassa liikkeessä, niin tää on se kaikkein vaikein hetki harjoitella tätä lajia. Itekin vaikka jonkun verran heittänyt näitä, en nyt mitenkään ihan älyttömästi, niin on vaikeeta välillä oikeesti. On väärä laji. Vai onko? Ei oo. Se haki sen tosta veneen vierestä. Kiukkunen. Se oli 6 metristä heitetty. Tää on yli 50. Se on jännästi ollut nähtävissä nyt koko ilta, että tämmöisellä 3, 4, 5 metrin tämmösten kivikoiden reunalla hirveen määrän täkyy. Tuossa äsken oli ihan älytön määrä täkyä, niin totesi, että ei nyt jätetä ihan niin kuin sen varan, että ajettiin sen täkyparven läpi, niin ei nähty mitään. Mutta sitten tultiin tähän, kierrettiin ulkokehälle, eli tultiin tuon 6 metriä vettä. Eli se täky on tuossa 15-20 metrin päässä sivulla. Niin tästä löytyi heti kuhia, jotka ei ole ollenkaan niin arkoja. Mä sain heitettyä tuosta veneen vierestä pienellä neppiheitolla 4 metristä, 2 metriä pinnan alla, 1,5 metriä pinnan alla olleen kuha. Joka löi kiinni hirveellä raivolla, eli todella syövää kalaa. Eli tämä täkyjen ympäristö on semmoinen, mistä löytyy just nimenomaan monta kertaa sitä syövää ruokakalaa. Katsotaan, tämä taitaa mennä nyt jo vähän yli 50 senttiä, kun äsken oli karvan vajaa. Tules tänne. Ja on otettu syödäksi. Sama jiki kuin äsken. Onhan tää jo helposti. Tää on 54 senttiä. Tavoitteena oli 45-55 senttiset kalat. Tää on nyt vähän sieltä yläpäästä. Mut oikein hyvä ruokakala. Pari kertaa napautetaan nuppiin ja sit otetaan puukko. Pistetään kaveria, saadaan kaulasuoni poikki ja vuotaa verta. Hyvä tulee, pumppaa veret pois lihasta. Nyt kun ajatellaan, että ollaan niin kuin, ei olla hirveän kokeneita aloittelijoita, pistetään vene käytännössä taivasankkuriin ja jätetään paikalle ja sitten katsotaan, että löydetään kohde tuolta ruudulta. Niin me voidaan hyvin zoomata tuota ruutua lähemmäs. Me voidaan ottaa sitä sisäänpäin huomattavasti, niin meillä on paljon helpompi nähdä niitä kaloja kohteita. Ne kasvaa vähän isommaksi, meidän viehe erottuu paremmin. Nyt meillä on tuossa 12 metrin päässä 2 kuhaa.
Me voidaan heittää sinne viehe, tuoda ne tuohon sen kalojen päälle. Katsotaan, mitä se tuumaa sitä vieheestä. Vähän väristellään. Kato, kun lähti kaveri karkuun. Ei tykännyt yhtään. Käännetään vähän meidän viehe sinne näkyviin uudestaan. Tuossa on viehe. Nyt siellä tulee toinen kaveri vielä takaa. Toi ei ole kyllä ihan hiinä. Onkohan ahve vai mitallinen pieni kuin taitaa olla. Eli zoomaamista kannattaa hyödyntää oikeasti, että kaloja kun etitään, niin on hyvä pitää sellaista noin 30 metriä rangea, jolloin me voidaan hyvin etsiä niitä kaloja. Sitten kun me saadaan niitä tuohon lähelle, tuolla on pohjastaan yksi kaveri tuolla, näkyy vähän huonosti, ilmeisesti vähän liikkuu 12 metrissä. Zoomataan pikkasen, otetaan se tuosta paremmin näkyville. Noin. Ja me saadaan huomattavasti helpompi seurata sitä kalaa nähdä. Ja me nähdään meidän viehekki silloin paljon paremmin. Toi nyt on alamittainen kala, tolle mä en viitti heittää. Mutta se, että, tai todennäköinen alamittainen, ehkä just mitallinen, mutta en uskalla, en viitsi heittää sitä huolimatta, kun me voidaan valikoida siten, että pyritään olemaan heittämättä alamittaisille kaloille. Tuo kauempana voi olla yksi mitallinen kala nyt tyrkyllä, mutta mennään kohta sen perään. Eli käyttäkää zoomia. Napit on tuossa ruudulla, niitä on helppo käyttää plussalla, miinuksella, nopeeta ja sama säätää herkkyyttä. Kovilla kivipohjilla kuva voi mennä puuroksi, pienentäkää herkkyyttä. Taas pehmeillä pohjilla voi herkkyyttä nostaa. Eli säätäkää aktiivisesti luotainta, saatte silloin tehot irti. Ja se mikä livessä on mahtavaa, niin täällä voi välttää kaksi asiaa. Yksi asia keväällä pystyy välttämään kutupatit, näkee tosi nopeasti missä ne koiraskuhat riehän. Ai, antoi hyvän tärpin. Ihan pintakalvosta kala. Joutui kelaan tosi nopeasti, että oli vähän liian raskas nuppi. Kala oli kahden metrin päässä pinnasta. Tuommoinen 50 kuha. Joutui kelaan vähän lujaa, niin kala vähän riemastui ja ei kerennyt ihan messiin. Mällä sitten jikin vähän mutkalle. No, näitä tulee ja näille ei voi mitään. Etitään uskala. Ja sitten se, mikä me voidaan välttää kans livellä, on ne kookkaat yksilöt. Ei näillä vedenlämmöillä, kun ruvetaan pyöriin täällä 2-2-2-3. Niin sitä isoa kuhaa ei pidä enää pyyntää. Se on sille se pyyntirasitus todella. Voi olla jopa fataali. Eli kun vedessä on vähemmän happea lämpimässä vedessä, tulee lämpötilasokki, ilma-altistus, kaikkien näiden yhteissumma, niin meillä voi olla sitten iso kuhaa muuten ruokapöydässä. Eli melkein jättää ne kaikkein kookkaammat järeimmät kalat sinne veteen odottamaan viileämpiä vesiä ja esimerkiksi kevätpyyntiä. Livestä on sitten myös tiettyihin olosuhteisiin valtavasti helpotusta. Esimerkiksi jos me kalastetaan tosi sameita vesiä. Sellaisia maatalousvesiä, mitkä samenee kesällä, tulee esimerkiksi paljon humusta tai tulee paljon maaseudulta sadevesien mukana. Savea sinne veteen, eli vesi menee tosi sameeksi, näkösyvyys on huono. Meidän täytyy joka ikinen kerta saada se jiki aivan siihen kuhan naaman eteen, jotta se sen ottaa. Tällöin, vaikka se olisi siellä pohjalinjassa, niin todella helposti me viedään se jiki sen kuhan naaman eteen siten, että se ei ole tarpeeksi lähellä eikä se kala sitä havaitse. Tällöin live tuo valtavasti helpotusta. Me voidaan tarjoilla sen viehe aina suoraan naaman eteen. Me nähdään, kummin perissä kala on, ja me voidaan se ruokakala vähän niin kuin heittämällä, tarkasti, täsmäämällä saada sieltä lyömään siiman päähän. Ei ollut ahvenia, oli kuha pari. 45 senttiä. Katoin, että oli ahvenia. Tässä on nyt ollut jo 3 parvea. 4-5 nipuissa kamalaa kyytiä mennyt kuhat ihan pintakalvon tuntumassa. Tai alle 3 metrin vedellä. Mä oon ollut ihan varma joka kerta, että on ollut ahvenia. Mut nyt pääsin heittämään tosi nätisti vastaan tuleville kaloille. Väristämällä yli, koko ajan vapaa vatkaamalla, pidettiin viehe kovassa liikkeessä. Niin yksi kävi poimimassa. Ei oo ahvenia, 45 senttisiä kuhia. Tuommoisissa nipuissa ja kamalassa liikkeessä.
Et ihan kuin, aivan kuin olisi ollut ahvenia, mutta niin sitä voi taas väärässä olla. Pannaan kaveri verestymään. Alkaisi olemaan päivä niin kuin pulkassa. Muutama tunti tuossa meni, pyörittiin pienellä alueella, käytiin katsomassa minkä kokoisia kaloja löytyi ja löytyi sopivat ruokakalat. 42,5 ja 49 sentin väliin sopivia kaloja. Tämä on itse asiassa oikeasti todella toimiva tapa hankkia pöytään ruokakuhaa kesäaikaan, kun se kala ei ole pohjalinjassa. Jos on elektroniikkaa käytettävissä, niin olisi oikeastaan pöliää olla käyttämättäkin ja hyödyntämättä näitä kuhakantoja, kasvavia sellaisia, mitä meidän Suomenniemellä löytyy. Ja monin paikoin kuhaa voi olla jopa vähän liikaakin, eli niitä kannattaa todellakin mieluummin hyödyntää. Tai no, tutkijat olivat sitä mieltä, että kuhaa ei voi olla liikaa, mutta moni vapaa-ajan kalastaja on sitä mieltä, että löytyy valitettavasti niitäkin vesistöjä, missä on liikaa pienempää kalaa. Ja samalla me voidaan tehokkaasti pitää huoli siitä, että me ei koukuneta turhaa alamittaisia kaloja, eikä myöskään kiusata isompia kaloja, vaan keskitytään nimenomaan siihen tavoitekohderyhmään. Toinen hyvä tapa harrastaa samojen kalojen pyyntiä on vetouistelu, mutta se on sitten ihan oma lajinsa. Siitä on tehty paljon juttuja, aivan huippuhommaa sekin. Onneksi meillä on lukuisia erilaisia tapoja harrastaa ja pyytää ruokakalaa pöytään. Mut hei! Menkää nauttimaan vesille, kalastus on aivan huippuhomma. Moi!